sanat paperille laatu on parempi, mut ei ylimielisyys tee sul talenttii. Sanot olevas parempi kuin ilma voi tosee kasus varretit ja pää jääs joka päivä sanoi Google-stetit. Koita poika keksi oikeet setit, mut ei sanat löydy netistä, mistä sanakirjast mist sääni teetit. Lopeta heti, ei näyttäny paljo. 5-7 katumusta muut kadul jääpä käyttäytyy. Kuka tuhusla paljon on koettu ja tulevaisuus musta. Menneisyyden sit taas muistuva tuska. Kyltä kusta sut lähes joka viikko. Sanot siihen vaan et yhteiskunta kiitos. Kun pidit heikko puolta piilos. Pysy kovana 7 päivän viikos. Kuolot sanota biisei raidalle. Et päätynyt tielle kaidalle. Sanotukset luokkaa et sylki valu paidalle. Eli mielees paina ne. Ja ajatuksi kaivele ei tänny sentää. 5 tähden taiteeks luokiteltu mainenne. Voitte saman tien unohta painenne. Ja pommittaa biiseihin aiheenne. Ellei päitänne pilannu ainenne. Vähän sun ajatuksi kaivele. Pari laini taiteille jos ei ideoita tuu niin älä muilta lainaile. Jos annat paperille laulanne. Ei. En tee kuten haluat, en halua. Turha haippi vaan säilyttää sen turhal kuuluisuudel. Mainetta haen, sanat painaa paljon. Tässä on paljon sanoja mitä mä voin sulle tarjoa. Mut jäät itelämäs varjoo ja päädyit alkoo. Kuosi jatkus kunnes lippu kuoli tankoo. Et ymmärtää nyt merkitystä. Ehkä kännis oli helpompi keksi omalle elämäällä selitystä. Ja viina kännis lähtee aina enemmän tekosyitä. Kun lasket pääs sisällä yhtälöitä. Tai mietit sytyttääks kuka haudalles kynttilöitä. Tai muistaaksä ylipäätäs yhtään ketään. No ei varmaan kun pakko lisää viina vetää. Moni kadu vastaan tulles pelkää. Et jos se hilu janna niin puu. Kol huitaset, jos ei tulos saa ruinaamisest. On kyllästynyt rapussa nukkumisest. Ja suru tuo pihukuttamisest. Samat sanat sanotettu paperi, muuten omast mielestäni. Osso parempi ei tarvi viifaa kaverit ku kopioitu paskaa paperilla saletist. Muuten edelleenkään pyri ollessa parempi. Pääni on paras vastus riimeistus paperi. Riimikki lentää paremmin kuin oma kuva. Pää sisään riimeistä rakensi kunnes kuva tuhoutuu. Joiden rakettiin pakeni niin kauas ja pää meni pakettiin. Tuleeko sanoa suhu miettii salettiin. Tää oli vertauskuva siitä, jos pää lyö tyhjää ja riimit ei riitä. Jämse iloisena kiitä, ku ei pari versa tuotteja riitä. Mitä siitä? Ei ne ajatukset juokse ajattelemalla niitä. Ku ei ilma sati vaan sana paperille riitä. Vittu kumma raja kiitää.